metrin päässä. Ja näyttää siltä, että juuri tällä stadion alueella Utriainen olisi nyt tekemässä sitten ratkaisuaan. 25.30 tullaan 8 kilometriin, puolimatkassa 19.05 väliaika. Siellä tulee Hautala. Ja pronssista varmasti käydään vielä tiukka kilpailu, nimittäin Toni Paunonen on ottamassa Hautalaa kiinni, eroa noin 30 metriä. Ja Hautalan askel näyttää olevan hyytymään päin, mutta ei Paunosellakaan kovin paljon näitä paukkuja juuri tällä hetkellä ole. Ja siellä tulee sitten Pasi Mattila, katselee kelloaan viidentenä ja 8 kilometriä siis takana ajassa 26.05. Clevelandin maraton varmasti vielä painaa Mattilan jaloissa. Jussi Utriainen on nyt sitten lähestymässä tuota seuraavaa väliaikapaikkaamme, joka on 11.3 kilometriä. Ja siellä tulee perässä Santtu Mäkinen, joka on jäänyt edellisistä kuvista 8 kilometristä, nyt Utriaisesta selvästi. Ja Ville Hautala on siellä kolmostilassa kiinni. Eli Utriainen tuossa stadion alueella, jolloin viimeksi olimme kuvissa, teki selvän pesäeron näihin muihin kanssakilpailijoihin. Se on kasvattanut sitä näiden parin 3 kilometrin aikana nyt lisää. Utriaisen askel on todella vetävä, hyvän näköinen. Valmentaja Pentti Koskiaho on saanut Jussin kanssa asiat hyvin luistamaan. Ja Utriainen oli maasto maailmanmestaruuskisoissakin jo keväällä alkukeväästä mukana 12 kilometrillä. Oli 95. Hävisi voittajalle 4 minuuttia, tarkalleen 3 minuuttia 59 sekuntia. Ja nyt siis 11.3 kilometrissä, eli vajaa kilometri matkaa Suomen mestaruuteen. Utriaisen takana tulee sitten Santtu Mäkinen, joka on selvästi jo asennoitunut siihen, että kakkostila on tulossa. Parikymmentä sekuntia eroa kärjessä pyyhältävään Utriaiseen. Ja sieltä pitäisi sitten nousta Ville Hautalan, joka aloitti kilpailun todellakin räväkästi. Hän nousee kohta tuolta mäen takaa. Ja sieltä tulee sitten myös Toni Paunonen. Ja siinä Paunosen setä Ari Paunonen ottamassa kuvaa. Siellä tulee Toni Paunonen, todellakin Ari Paunosen veljen poika. Ja kuvat otetaan, kun Toni Paunonen tulee, mutta Tonilla ei kyllä ole mahdollisuuksia ottaa varmasti tällä loppumatkalla enää Ville Hautalaa kiinni. Ja siinä sitten viime vuoden voittaja Pasi Mattila. Hän käytti aikaa Ahvenanmaalla tähän 12 kilometriin 35.31. 100 metriä matkaa maaliin Jussi Utriaisella ja kädet heiluvat siellä jo voiton merkiksi. Näin 21-vuotias Seinäjoen urheilijoiden Jussi Utriainen ottaa 12 kilometrin voiton. Hän kuului Pasi Mattilan kanssa tietysti ennakkosuosikkeihin ja kultaa tulee Jussi Utriaiselle. Näin hän maalissa 38.08 on voittoaika. Siellä tulee sitten Santtu Mäkinen hänen perässään. Viime vuonna kärjenjärjestys Pasi Mattila, Ville Hautala, Juuso Rainio. Nyt Santtu Mäkinen pinnistää itsensä kakkoseksi ja jää runsaat parikymmentä sekuntia Jussi Utriaiselle. Santtu Mäkinen kilpailun kakkosena maalissa ja eroa tulee 23 sekuntia kutakuinkin. Ja sitten Ville Hautala 100 metrin päässä ottaa pronssia kilpailussa. Ville Hautala, joka piti alussa vauhtia, on hyytynyt, mutta järjestys on puolimatkan jälkeen suurin piirtein ollut tämä sama, joka se nyt on, kun maaliin tullaan. Hautalalle siis pronssia ja Toni Paunonen tulee neljänneksi. Imatran urheilijoiden Toni Paunonen, Ville Hautala, Lahden ahkeran edustaja, ja siinä siis Toni Paunonen, ja siellä viime vuoden voittaja Pasi Mattila tulee kilpailuun viidenneksi. Näin miesten 12 kilometriä 5 kärkijuoksijan osalta. Erittäin tyytyväisen näköinen nuori mies. Taitaa Jussi olla niin, että ensimmäinen yleisen sarjan Suomen mestaruus. Joo, kyllä vaan. Repäsit tuossa 8 kilometrin kohdalla nyt sitten selkeän eron Santtu Mäkisen. Oliko se taktinen paikka, eli siinä ratkaisi? No mä olin suunnitellut, että mä ratkaisin peli vasta viimeisellä kierroksella, mutta mä sitten tuntui juoksu tosi hyvältä tänään ja koitin sellaista pientä nykäsyä ja se onnistui. Ja, että ei ollut siinä mielessä ennalta suunniteltu, mutta ainahan pitää mukauttaa kisan mukaan. Eikö tuo Perämeren jäältä puhaltava kylmä tuulikaan yhtään hyödyttänyt? No startti viivalla vähän, mutta ei se sen jälkeen enää tuntunut. Tavoitteet sulla on korkealla. Olet sanonut että jo juniorina, että jossain vaiheessa juokset maratonia. Pitääkö se edelleen paikkansa? Kyllä, maraton on edelleen päätavoitteena ja ensi vuonna olisi tarkoitus koittaa ensimmäisen kerran.
Ja radalla tänä kesänä totta kai alle 29 minuutin reilusti. No 28.45 sen alle, kun menee, niin olen tyytyväinen. Siinäpä oikein kunnon tavoite. Kyllä. Tässä miesten 12 kilometrin tulokset. Toistaiseksi Utriaisen kympin ennätys on 29.08 ja Olympian raja on 28.10. Mutta nyt siis miesten sarjan mestari 12 kilometrillä 38.08. Voittoaika Santtu Mäkinen häviää 23 sekuntia. Ville Hautala 45 sekuntia, Toni Paunonen neljäntenä 55 sekuntia mestarista jääneenä. Viime vuoden voittaja Pasi Mattila nyt 1.04. Voittajalle hävinneenä Heikki Laine kuudentena, Jussi Virtanen seitsemäs ja Tuomo Keskiojala kahdeksantena 1.25. Tämän päivän voittajaa perässä. Tuuli tuivertaa edelleenkin Kemin maastoissa, kun miesten 22-vuotiaat vetävät 6 kilometriä. Ensimmäinen kierros on jo taivallettu, tullaan kohta puoli matkaan, eli 3,3 kilometriä tulee täyteen. Mikael Talasjoki, joka viime vuonna oli neljäntenä, on ottanut kärkipaikan Helsingin kisaveikkojen edustaja. Alemmat kisoissa Seinäjoella 3000 metrin esteessä neljäntenä. Ne perässään tulee Turun Urheiluliiton Olli Rantamäki. Ja sen jälkeen sitten Gamla Karleby IFN Kim Bergdahl numero 12 eroa. Runsaat 15 sekuntia ja täällä tulee yksi suosikeista, joka on Turo Inkiläinen. Inkiläinen ei kuitenkaan aivan parhaassa iskussaan nyt ole. Hänhän oli mukana Sloveniassa marraskuussa nuorten 19-vuotiaiden EM-maastoissa ja oli pronssilla, mutta nyt Inkiläisellä ei kuitenkaan kulje aivan kohdalleen. Siinä Tommi Penttilä, viime vuoden voittaja. Janne Holmeenhan jäi tästä kilpailusta pois. Tommi Penttilä oli kakkonen Ahvenanmaalla ja Janne Hiukka oli kolmantena. Itäinen 98 voittaja oli Jari Matin Lauri, Jussi Virtanen toinen ja Juha Helsteen kolmantena. Ja tässäkin ikäluokassa Toni Paunonen 97 hopealla. Kaiken kaikkiaan 54 kilpailijaa on matkassa ja viime lokakuussa Ahvenanmaalla Holmeenin voittoaika oli 18.08. 54 juoksijaa siis mukana ja tässä jälkijoukkoa, joka on jäänyt jo Mikael Talasjoesta toista minuuttia. Äskeisessä miesten 12 kilometrin kilpailussa Teivo Steijäs otti joukkuekilpailuvoiton, Turun Urheiluliitto ykkönen kakkosena ja Marian Mahti kolmantena. Mikael Talasjoki on lähestymässä maalia. 22-vuotiaiden 6 kilometrillä Talasjoki on ottamassa nyt ensimmäisen maastomestaruutensa. Hän on aikaisemmin ikäluokkakilpailuissa 19-vuotiaissa ja 17-vuotiaissa päässyt mitalleille. Talasjoki oli 98 19-vuotiaiden hopealla, 96 hän oli hopealla niin ikään ja 95 pronssilla, mutta nyt Talasjoki, Helsingin kisaveikkojen edustaja, estejuoksija, ottaa tässä 22-vuotiaiden 6 kilometrin voiton. Ja takana tulee tietysti Turun Urheiluliiton Olli Rantamäki, joka on vajaan 20 metrin päässä siellä. Rantamäki tulee siis seuraavana. Ja tämän jälkeen sitten Kim Bergdahl, joka voitti 22-vuotiaiden 3000 metrin estejuoksun viime vuonna Suomen mestaruuden siinä. Talasjoki ottaa maastomestaruuden ensimmäisen sellaisen nimiinsä. Sitten tulee Olli Rantamäki kakkoseksi ja sieltä takaa Bergdahl. Kim Bergdahl, Gamla Karby IF on kilpailun kolmantena. Ja aikaa käytettiin 19.09 tähän juoksuun, eli minuuttia yksi sekunti kauemmin kierrettiin tätä reittiä kuin viime vuoden voittaja Janne Holmeen Ahvenanmaan maastoissa. Ja sitten seuraava juoksija on lähestymässä maalia. Jo puoli minuuttia mennyt Talasjoen maaliintulosta. Ja seuraava maaliintulija on tietysti Turo Inkiläinen. Inkiläisen kunto ei nyt aivan ollut kohdallaan, yksi suosikeista, mutta tällä kertaa hän jää neljänneksi. Viime vuoden kakkonen Tommi Penttilä tulee viidenneksi. Sitten kuudenneksi Eemeli Saarelma numero 11, seitsemänneksi Arto Rantakari numero 40 ja 28 numerolla Tuomas Inkiläinen, Turon velipoika, sitten seuraavaksi. Näin 22-vuotiaiden 6 kilometriä ja siellä vielä
Juho Pirkola numero 30 ja 33 Mika Oksanen lähestymässä maalia. Ihan hyvä Juho. Onnittelut Mikael ensimmäisestä maasta Suomen mestaruudesta. Edes Perämeren tuuli ei hyödyttänyt sun menoa. Ei, ihan hyvin meni, kiitos. Että juoksu kulki ja oli rennon olosta, että ihan tyytyväinen juoksu. Minkälainen tämä SM-maastot on näin kauden alussa avauksena? No siis tämä on hyvä, että nyt kun siirrytin sieltä syksyltä tänne kevääseen, niin tässä on ehtinyt jo harjoitella hyvin. Eli mulle tämä sopii hyvin, että tässä on ollut tämmöinen vielä peruskestävyyskausi, joten nämä tulee niin ihan loistavasti, että tästä on hyvä lähteä kesään menee sitten niin kuin jatkaa ratakaudella, että tämä on tämmöinen niin päätöspiste tähän kevääseen. Minkälaisia noteroiksia kello on kesällä? No sanotaan näin, että nyt mä oon tuolla Lahden urheilukoulussa, niin lähdetään tekemään, että pysyisi terveenä ja saisi sitä kautta sitten varmaan tuloksia tulee ihan hyvin, että ennätyksiä sanotaan näin. Eli Esa Int vie veronsa? Niin, no, kyllä se vie, mutta toisaalta on sitten ollut hyötyäkin, että ihan hyvä. Mikael Talasjoen voittoaika siis 19.09. Olli Rantamäki hävisi 3 sekuntia ja Kim Bergdahl 10 sekuntia. Sitten Turo Inkiläinen 39 sekuntia jäljessä Tomi Penttilä, Emeli Saarelma, Arto Rantakari ja Tuomas Inkiläinen. Ja tässäkin joukkuekilpailussa Kuhmoisten Turo Inkiläinen, Tuomas Inkiläinen, Samuli Stenbeck. Voittajana Vetelin urheilijat 2 ja Turun urheiluliitto 3, sitten 4 Helsingin kisaveikot. Mikael Talasjoki, Johannes Talasjoki, joka oli 29. ja Saku Immonen, joka oli 49. Seitsemäntoistavuotiaiden tyttöjen 4 kilometriä on meneillään ja maaliin on tulossa ehkä näiden kisojen ylivoimaisin voittaja. Katsotaan nyt, mitä Annukka Sandell tekee sitten naisten 6 kilometrillä, mutta 4 kilometriä kohta takana Riina Tolosella. Kenttäurheilijat 58 Vantaalta on Riina Tolosen seura, ikää 16 vuotta. 4.5.83 syntynyt Tolonen, 160 senttinen, 45 kiloinen ja on taivaltanut ylivoimaisesti tämän 17-vuotiaiden 4 kilometriä. Viime vuonna Riina Tolonen oli 3., samoin sitä edellisenä vuonna. Ja nyt tulee ylivoimainen voitto. Minna Myllykoskihan oli tässä voittajana 2 edellisenä vuonna, mutta on nyt siirtynyt vanhempien kirjoihin. Ja Riina Tolonen tulee ajalla 14.06 voittajaksi. 14.06 on voittoaika Riina Tolosella. Hän oli mukana myös keväällä MM-maastoissa 19-vuotiaiden 6 kilometrillä ja oli 49. Varmasti yksi lupaavimmista kestävyysjuoksista, mitä radalla tänään nähdään. Riina Tolonen. Valmentajana hänellä on Eero Hosio. Ja todellakin viime vuonna jo ennätyksiä. 800 metriä 2.08.43, 1500 metriä 4.22.29 ja 3000 metriä 9.32.26. Voittaja siis Riina Tolonen ja muita ei vieläkään maalissa. 17-vuotiaiden 4 kilometriä on siis takana. Riina Tolonen ylivoimainen voittaja. Elina Lindgren hävisi 1.15, Satu Helsteen 3. Minuuttia 20 sekuntia Tolosta jäljessä. Sitten Marika Jänkä, Kaisa Pelkonen, Henna-Maija Lappalainen, Johanna Lintala ja Anna Sturlund. Sturlund häviää 2 minuuttia, kuten Johanna Lintala voittajalle Riina Toloselle. Tolosesta varmasti kuullaan vielä tulevaisuudessa hyvinkin paljon. Perämeren vesi on vapaana ja vapaana on myös kenttä seuraavaan kilpailuun. Naisten 6 kilometrin kisa on alkamassa. Mukaan oli alun perin ilmoittautunut vajaa 50 kilpailijaa, mutta 16 on jäänyt pois ja siinä ylivoimainen ennakkosuosikki Anne-Mari Sandell. Numero 1 rinnassaan viime vuoden mestarin merkkinä Päivi Tikkanen oli viime vuonna 2. Hän ei ole mukana. Maria Söderström sen sijaan viime vuoden 3. on radalla mukana. Mutta täältä ovat pois muun muassa Kirsi Mattila viime vuoden 6. Minna Rasimus viime vuoden 7. Anita Nyyman 9. Johanna Kulju, Heli Vauhkonen, Minna Justeen, Sari Salminen ja niin edelleen. Eli lähtöviivallaan loppujen lopuksi 31 kilpailijaa mukana.
Ja Anne-Mari Sandell, hänelläkin vielä varmasti kintereissä painaa maratonkokeilu Bostonissa 2:35. Annukka juoksi ensimmäisen maratoninsa ja lähtee nyt sitten tähän maastokilpailuun hakemaan kuudetta voittoaan maastossa naisten kisassa. Numero 25 on Birgitta Lipsanen hänen vieressään. Jos katsotaan näitä osanottajia ja tärkeimpiä numeroita, siinä 24 vilahtaa, hän on Anne Jääskeläinen, ja numero 23 siinä kuvan keskellä Marjo Venäläinen kuuluvat tietysti ennakkosuosikkeihin. Maria Söderström, 26-vuotias Helsingin IFK:n edustaja, yksi suosikeista mitaleille, samoin viime vuoden nelonen Maija Kukkohovi Oulun Pyrinnöstä. Sitten juuri äsken kuvassa nähdyt 23, Marjo Venäläinen, 24, Anne Jääskeläinen. Ja mielenkiintoinen radoille paluu, 41, Satu Levelä. Ainakin ennakkoon Levelä oli mukaan ilmoittautunut, eikä ole näissä viime hetken poisjääneissä mukana. Ja kun ensimmäinen minuutti on menty, niin Annukka on jo karannut muilta. Ja seuraavana tulee Maija Kukkohovi siinä. Sitten numero 41 Satu Leveläkin siinä joukossa jo oli mukana, Turun Urheiluliittoa edustava juoksija. Tiukkaa ja tasaista varmasti Anne-Mari Sandellin takana kilpailu on. Riina Tolonen siis voitti 15 sekunnilla edellisen kilpailun. Eero Hosion valmentama Riina Tolonen 14.06 17-vuotiaiden 4 kilometrillä. Ja Talasjoen valmentajahan oli Jan Forsselman näissä kisoissa, kuten SM-kisoissa yleensäkin, kun henkilökohtaisia matkoja on kyseessä. Valmentajapalkinnot jaetaan myös. Päivi Tikkanenhan on kaikkina aikoina ottanut 4 voittoa naisten maastomatkalla. Viimeinen tuli 98, sitten sitä edellinen 93, 90 ja 86. Ja moni odotti tietysti, että Päivi olisi ollut tässäkin mukana, mutta ilmeisesti jalkavaivat ovat sellaiset, ettei Päiviä nyt radalla nähdä. Mutta ilman muuta Päivi Tikkanen kesän aikana radalle ilmestyy. Ja Anne-Mari Sandell lähtee siellä nyt sitten muilta karkuun heti alkumatkasta. 2 kilometriä on yksi kierros tässä naisten kisassa. Toisena tulee Maija Kukkohovi, sitten Jaana Ahonen numero 33, Maria Söderström numero 3 ja sitten siellä on Marjo Venäläinen ja Anne Jääskeläinen. Marjo Venäläinen 23 numerolla ja Anne Jääskeläinen 24. Monika Kinnustakin odoteltiin tähän kilpailuun mukaan, mutta hän ei leikkiin lähtenyt. Sen sijaan Marjo Venäläinen on palannut USA:sta ja on siellä valmentautunut Jari Venäläisen kanssa. Lahden Ahkeran edustaja myöskin nyt sitten radalla kokeilemassa kevätkuntoaan. Sandellhan ilmoitti nyt sitten tuona maratonkokeilunsa jälkeen, että on valmis tavoittelemaan olympiapaikkaa. Ja ennen kaikkea olympiakelpoisia aikoja 5 000 metrillä ja 10 000 metrillä. Ja tulosrajat naisten puolella 5 000 metrillä on 15.35 ja 10 000 metrillä 32.30. Ja jos olympiapaikka Annemarille lohkea, mikä tietysti olisi suotavaa ja suomalaisen kestävyysjuoksun kannaltakin mielekästä ja ennen kaikkea innostavaa, niin voihan tätä matkoja sitten vaikka vaihdella ja osallistua vaikka maratonille, kun ensin olympiapaikka on hankittu. Siinä mennään. Jaana Ahonen, Oulun Pyrinnön juoksija, numero 33 rinnassaan on siinä aivan kärkijoukoissa Anne-Mari Sandellin takana. Nyt on juostu jo hyvä matkaa ja ollaan tuolla Mansikka nokassa. Ja Anne-Mari Sandellin askel on todellakin vetävä. Annukallahan on ikää 23 vuotta, pituutta 170 senttiä, painoa 49 kiloa. Hän on kaikkien aikojen suomalainen maastomenestyjä. 19-vuotiaiden maasto maailmanmestaruuskisoissa 95 tuli maailmanmestaruus